Hyvää YouTube. Tänään mulla olisi testis sukupuolineutraali Mars-patukka. Jos alkoi tekee vähän suklaata mieleen, niin kävin kaupassa tossa ja niin mä aika katoin, kun tää oli ainoa tämmönen siellä niitten normaaleitten seassa, niin eka mä katsoin, että oli Afganistanin lippu, sitten himassa googletin, niin tuli sukupuolineutraalisuuden lippu, niin pitäähän testata tästä näin. Sukupuolineutraali Mars-patukka. On. Sukupuolineutraalille Mars-patukalle arvosana 5/5.